No terveistä tätä Palawanilta, Puerto Princesasta, kuumalta trooppiselta saarelta ja hikistä iltapäivää, kuten näkyy, niin heräsin justiinsa, niin ei muuta kuin etsimään tämmöistä aamupalaa kautta brunchia nyt läheiseen ravintolaan. On tässä perinteisesti Ying Yang Hotelissa, niin kuin aina ennenkin. Ei muuta kuin let's hit the road. Tää on tämmösen 800 pesoa, eli 13 euroa yö. Aika edullinen hotelli täällä Puerto Princesassa. Ilmanen vesikin kuuluu. Hello. Oh, it's my YouTube. You want to say hello to my viewers? Okei. Okay. Okay, I know omistaja. Pyörä on vahattu eilettä ja ketju on puhistettu ja öljytty. On niin puhasta, vimpan päällä. Olisi hyvä joku aurinkosuoja tuohon päivän aikaan tietenkin. Tän näköistä täällä on keskipäivä. Kuumin päivä, kuumin aika päivästä. Joo. Mä napata hedelmiä mukaan rahaa vastaan ja hyvä asia täällä Puertossa on, että mä aika käveltävä kaupunki. Täällä nämä jalkakäytävät sen sivussa ja ei täynnä mitään roskaa tai jotakin sohvia tai mitään liian. Ja siinä oli enemmänkin kanoja, amerikanoja. Tässä on tää ravintolan vierestä Kalui. Suosittelen paljon mereeläviä tuolla. Ja sitten se on vastapäätän tuo Stellar Grounds, jossa on useampi eri ravintola, japanilaista ja siipiravintola ja tämmöstä. Tää on filippiinäisikin paikaksi todella tämmönen siisti. Tämä Puerto. Semmonen ihmisille tehty. Ja tässä on tämä kaupungin kuuluisin expat-paikka, eli Blue Pinoy Bar, missä tulee rehet sanoa, että raistuttua aika usein jo. Siellä ei näytä olevan ketään nyt. Ei vielä. Onneksi. Joo. Suoraan kun herää, niin pienelle kävelylle ja sitten ruokaa hakemaan. Tulee muutama askel päivässä ainakin. Nää nää taksit aika kummallisia, kun täällä ei kerätä taksia niin kaupungin sisällä ollenkaan, mutta sitten lentokentällä ne odottaa ja se maksaa aina 200 pesoa tän kaupunkiin. Mutta sitten kun menee lentokentälle, niin takseja ei syö missään. Pitää ottaa traikki. Ja sitten traikit ei saa ajatus on valtatiellä päivässä aikaa. Tämä on kumma systeemi. Ei siinä mitään logiikkaa, mutta näin se vaan toimii. Joo, tää on hyvä ja halpa paikka. Tuun useasti tänne. Joo. Jos voi istua eri penkkiin huvikseen tällä kertaa. Tää. Ei nyt sentään. Sama paikka joka kerta. Täällä on hyvä, kun tää kokis on vielä tämmössä alkuperäisessä lasipullossa, niin tosi paremman makuusta. Tää pasto carbonara, tämmönen pikkuannus, niin 1,5 euroa ja olisiko tää joku euro varmaan. Semmos 2,5 euroa annos. Bon appetit. Siinä oli mukava alku päivälle ja ehtin katsoa ensimmäisen tunnin tuosta digitaalitekniikan luennosta siellä, niin opettaja sanoi, että nyt menette juoksemaan talon ympäri tai menette happihyppelylle, niin kävelen tässä kahville tuo Blue Pinoy. Tällaista opiskeluelämä on täällä Aasiassa joskus. Kävin lähettää rahaa Latso Emil Huilierissä, mutta
toiselle pojalle. Mutta tässä on fitnesskämppi. Tää näyttää kyllä ihan kunnossalilta. Ajan saa niinkö Puerto Princesan keskusta, saa siellä Junction Oneissa digibaari takana tavallaan. Enpä käynyt, mutta siinä olisi jollakin hyvä sali. Kumpaan suuntaan mennään tänään? Mä haluan aurinkoa vasten ajaa, niin mä ajan tänne vasempaan. Poispäin keskustasta. Mahtava päivä, aurinkoinen. Kuitenkin mä oon täällä Puertossa tosi hyvällä tuulella aina. Verrattuna Manilan reissuun, että siellä 10 päivää piti olla. Tai olisi sillä voinut olla vaikka 4 päivää, mutta se venyi sitten vähän. Tampereen mies oli siellä mukana, niin tuli saa hauskaakin pidettyä välissä. Joka on tärkeää täällä Filippiinillä. Täällä niin sielu lepää täällä palavan, niin jos vaan suhtautuu näihin hitaisiin, paikallisiin ja tämmöiseen paikalliseen ajatuksen juoksuun, niin sille ymmärtäväisesti, niin täällä voi olla ihan mukavaa ja hyvä elämä. Kaikki on vähän hidasta. Tämmöistä rentoa saarimeininki. Ei tätä kelloa katella. Tämä on manjaana-meininki. Pyörä oli tallessa sen 10 päivää. Mä jätin vaan sen Jingang hotelli ettei antoi tälle respalle avaimen, että voiko pitää huolta. Semmonen vähän ei niin järkevä temppu, mutta toisaalta mä oon ollut siellä kuukausia ennen sitten piti huolta sitä, että oli laittanut sitä sivuovesta sisään sen pyörä sinne lukkojen taakse. Ja oli ollut erittäin turvassa niin sen koko ajan se pyörä kyllä. Ei mitään ongelmaa. Tässä on lentokenttä oikealla. Tämä on erittäin toimiva lentokenttä, että ei ole ruuhkaa, ikinä ei ollut ruuhkaa, että laskeutuu ja sitten kävelee suoraan ulos terminaalin kautta. Erittäin toimiva. Ehkä jos lentää ulkomailta, tai muutama lento ulkomailta suoraan tänne Palawanille, kuten Koreasta, tuolta Etelä-Koreasta sieltä, ei Soulista, vaan sieltä toisesta kaupungista. Saattaa Soulistakin olla. Ja silloin on varmaan passin tarkastus, mutta en usko, että se ei käy ongelma. Muistetaan Clarkin lentokenttää, mutta tää on paljon pienempi. Tällainen pieni maakuntakenttä. Tosi mukava lentää pois ja sisään tuolta. Semmoinen niin kuin Oulun lentokenttä, se on pikkuinen. No. Auringonlaskua kohti. Ai tässä se vasemmalle kääntyy. Mitä se Dumaginen jälkeen on tapahtunut? Mä pyritän tehdä U-käännöksen, kun on mahdollisuus. Menin Sepuun tapaamaan Tampereen miestä ja siellä oltiin joku viikko, 5 päivää ja semmoinen pieni probleema hänellä, ei tarjosi asiantuntemusapua, tai eipä se edennyt sitä hirveästi, mutta nuin. Täällä on ulkomaalaisia kaikenlaista säätöä aina paikallisten kanssa. Sitten lensimme Manilaa sitten yhdessä. Manilassa sain visaa omat hoitoa silleen pikkusen eteenpäin, että menen muutaman viikon päästä sinne uudestaan. Varmaankin muutaman viikon päästä. Jos jaksaa, tiedän silloin. Voisin mä tietenkin lentää uloskin täältä maasta saman tien, mutta sitten se sisäänpääsy on hankalampi, että saattaa olla se hankaluus siinä. Seuraava reissulla on maksanut
ylisakot, yliaikasakot siellä. Jos se löytää mun kansion taas. Viime käynnissä siellä Pesaa Visa toimissa, niin mun kansi oli hukassa. Ne sanoivat, että joutuu uudestaan maanantaina. Mä sanoin, että jaa, tiedätkö missä mä asun? Mä asun tuolla provinssissa, ettei se ole vaan silleen, että tuu takas maanantaina. Mutta täällä se on silleen, sorry sir, out of stock. Näin se menee. Täällä pitää olla varautunut niinkö kaikkiin peruutuksiin omasta takaa. Parempi olla semmonen lentolippu, minkä voi sitten vaihtaa, että se päivämäärä. Joo, lauantai-päivä muuten. Täällä ei hirveesti ole ruuhkaa, on pikkunen tämmönen iltapäivä. Auringonlaskun ruuhka, kello noin 5 iltapäivällä. Onko täällä muita suomalaisia täällä Palavanilla nyt? Ihan varmasti on tietenkin, mutta nyt on se loma-aika tietenkin, että lähtee tänne tropiikkiin sieltä Suomen pakkasista. Tuohan olisi mukava puhua suomeen. Muutenkin kun höpöttää tälle mikille. SM Mall, tuo iso rakennus siellä ees. Siellä tulee joskus mentyä vaan sen takia, että tulee askelia käveltyä ilmastoidussa tilassa. Ja otettavasti välillä joku kahvin tai joku ateria siinä, mutta rento mesta. Jahas. Hiihitellään, jarrutellaan. Tälleen täällä ajellaan. Sulavasti eteen vaan. Mitä isompi auto, niin sitä isommalla etuoikeudella tietenkin. Ollaan ajamassa nyt Chinatownia kohti. Se ei näytä silleen hirveen kiinalaiselta. Se on. Ne on vanhoja kiinalaissukuja, mitkä täällä näyttää ihan filippiiniläisiltä jo ne ihmisetkin. Mutta kiinalaista alkuperää kuulemma. Täällä on Great Wall niminen marketti, että Kiinan muuria. Tai suuri muuri. Eilen tämä oli ihan mielenkiintoinen keskustelu tämmöiseen baaritytön kanssa, kun uusi tarjoilija, että se on Manolo Trivansiksi baarissa. Niin sanoi, että hän on kotoisin Spratly-saarilta. Mä että mitä hemmettiä, että asuu sille ihmiseen. Sanoi, että joo. Ja siellä on kuulemma fiesta niin tämän kuun lopussa, niin hän menossa takaisin sinne. Sitten sanoi, että saa sinne mennä paikalliset silleen ihan milloin haluaa. Ja siellä mä kysyin, että millä te tienatte elannut siellä Spratly-saarilla, niin sanoi, että hallituksen työntekijöitä ja sitten kalastajia. Oikeastaan sille. Ja sitten mä sanoin myös, että sinne oli mennyt Australian turistiryhmä, niin kuin tämmöisellä jahdilla. Että sinne on pikkusen turisteja otetaan toisinaan kokeilumielessä. Kyllä se varmaan se reissu on myös pikkusen tyyris, mutta varmasti sen arvonen. Semmoinen yksityisjahti, niin täys ylläpito ja sitten siellä eri saarihyppelyä ja tämmöistä. Mikä siinä olisi? Siinä olisi hyvä turistikohde jollakin, että googlaankaan, että miten pääsee Spratly-saarelle. Ne on ne Etelä-Kiinan meren tai sitä voi sanoa vaikka Etelänmereksi, jos ei halua, että ne on kiinalaisia ne meret, niin ne on ne kiistalaiset saaret. Tai eri Filippiinien mielestä ne tykkää kiistalaiset, ne kuuluu Filippiinien myös haki kansainvälisen oikeuden mukaan. Ja kiinalaiset yrittää omia ne itselleen. Niin sen takia täällä Palavanilla on myös yhdysvaltalaisia sotilaita ja niiden kalustoja ja hallituksia, että on niinkö liittolaisen tukena täällä. Jos siellä Spratly-saarilla ja
siellä lähettyvillä tapahtuu jotain niin kuin konflikteja ja siellä tapahtuu toisinaan siellä vesitykillä ammuskelua kiinalaista niin sanotuista kalastusaluksista, jotka on kyllä aivan helvetin isoja kalastusaluksia, näyttää ihan sotilasaluksilta, mutta niin siitä se enempää. Siellä ne kiinalaiset vouhkaa niin kuin venäläiset on sanoa. Joo, nyt ollaan täällä Baywalkille. Oli tää nimi Baywalk. Kuitenkin Boulevardi. Paikallinen Boulevardi. Siinä on uusi ravintola muu. Katsotaan miltä se näyttää. Lobster House. Oho. Niin, mitä muuta tässä on muuten, niin mä sain uuden näytön tähän moottoripyörään vihdoin niin puolen vuoden odottamisen jälkeen. Niin se on mukava, vaikka se on tuossa asennettu ja toimii. Ja toinen tarina on sitten, että miten mulla meni tämä moottoripyörän huolto, niin sekin oli aika säätäminen kyllä. Niin ja miten hoitaa ensi kerralla paremmin, että mä tilaan kaikki mahdolliset osat, mitä täytyy vaihtaa, niin kuin öljyfiltteriä ja ilmafiltteriä ja tämmöistä tilaa etukäteen Lasarosta tai Sopista, eli netistä. Ja sitten vasta meidän sinne mekaanikolle, koska ei täällä ole näitä osia tämmöiseen pikkusenkin erikoisempaa pyörää. Ei löydy edes ketjun voiteluainetta. Mä menin siis 4 tuntia. Toissa päivänä, että mä sain tämän moottoripyörän ketjun puhdistettua. Siis se on keskellä alhaalla osa ketju, mikä pyörittää rattaita, niin sehän on tärkeä osa on ylläpitää sen moottoripyörässä öljyvaihun jälkeen. Sitä pitää aina öljytää ja sitten puhistaa ja öljytää ja tämmöstä, niin 4 tuntia. Ei ollut missään ostoskeskuksessa, ei ollut moottoripyörän liikkeessä, ei ollut. Katsotaanpas mitä siellä on. Niin. Sitten täällä on semmonen erityismekaanikko-shoppi, niin mä menin siihen jonottaa tunniksi. Mä ajattelin, että jos ei muualla ole, niin siellä on. Niin siellä oli yksi purkki. Yksi purkki koko Puerto Princesassa myytävänä. Mitä mä löysin niistä lubrikanttia sen ketjuun. Tämmösiä pikkumurheita, mutta ei täällä mitään isoja murheita silleen ole. Onpa hyvää sää vitsi, että siis mieli hypätä tuohon. Huhhuh. Kaunista. Tää on ollut vissiin tähän, vai onko täällä tulossa vielä tämä teräsmieskisat? Tää on varmaan sitä varten. Tää on mainoksen, mä en oo ihan varma, onko se ollu jo. Niin sitten perushuoltopyörää, öljynvaihto onnistuu, öljyt löytyy. Parempi öljy kuin viimeksi, ja, mutta ei ole sitä öljyfiltteriä vaihtaa, mutta se on toiselta vaihdettu viime huollon yhteydessä. Täältä se mennään ilman puhisti sitten. Sitä ei oo. Se on tulossa Sopista parin viikon päästä. Ei sen kummempia. Tämmösiä henkilökohtaisia esimerkkejä, että miten täältä ei joskus löydy tuotteita mitään. Jos on vähän erilainen kuin paikallisten. Jos on ajat tommosella Honda 125 XRM pyörällä, niin löytyy kaikki osat kyllä. Se on mennä tuon ulkomaalaisen ekspertipaariin tuon huvikses. No en mä tiedä. Sitten menee kyllä kaljatteluksi, jos mä istun siihen.
ruokainakin ravinto. Yukasan Milabi Ivo Restaurant. Ja tietenkin sisäkumit on täytynyt ostaa tää uudettuna seisonut eikö viime aikana tyyliin 2 kuukautta tai eikö 4 kuukautta viiden kuukauden aikana seisonut tää pyörä, niin tämä on se ulkomaalaisen, en mä tohon jaksa. Niin no sisäkumit sitten pamahti, kun lähi ajelee niin tussuja kumeja, niin on sitten saman tien vaihtaa, että opipahan taas, että jos pyörä seisoo silleen omilla kumeillaan pitkä aika, niin täytyy vaihtaa sisäkumit. Oho, pieniä tyttöjä. Onhan tää kunnon paratiisikaupunki tämä Puerto kyllä. Miksähän mullakin joskus tänne palaa hermot niinku muuallekin. Varmaan se on mun persona vaan. Nyt on niin mukavaa ajella täällä. Joo, jonnekin syömään. Tänne Palavanille on muuten helppo tulla niinku lautalla, ainakin ilosta. Ei kyselty mitään papereita eikä mitään, eikä ollut lippuakaan. Ajoin vaan lautta ja oli siellä 3 päivää ja sitten ei ollut mitään lippua myyty, niin sitten vastaako ajoa ulos sieltä, niin kyseli lippuja. Tukeva känninen ilo Kaano Filippiini äijä, niin asiassa toiseen, niin tosta on kyllä mukavia. Muistan myös NPI Clearance. Hirveä säätäminen ja sitten sanottiin lopuksi, että tuu uudestaan 2 viikon päästä noutamansa paperimatta. Tarvii niinku 2 päivän päästä se. Ja kuitenkin niin se pilppari. Vaan jatkan asiasta 3. Tämä on se paikka, missä on poltettu ne amerikkalaiset sotilaat elävältä tuonne tunneliin, mikä noitten sisäänkäynnin noitten pikkutornia tuossa alhaalla. Niin siellä on tunnelit alhaalla, niin sinne on tungettu amerikkalaisia ja sitten polttoneet sitä terää ja japanilaiset polttivat he sinne. Tämä on semmoinen turistikohde. Aika monen synkkä turistikohde kyllä. Mutta niin, silloin kun täältä Palavanilta taas lähtee pois pätkällä jonnekin, niin pitää olla prätkä rekisterissä, sitten pitää olla Coast Guardilla lupaa lähteä ja sitten pitää olla jossakin muualta vielä lupaa lähteä ja sitten pitää olla se lippu myös ja etukäteen laittaa se pyörisen lauttaa. Näin se selitti mulle tuolla tikettitoimistossa. Mä että huijaa, onpa kyllä hankala prosessi. Pikkusen hankala. Vaivan näköinen hotelli. Oijo hotelli. Joo. Bayview Pension. Tämmöstä filippiiniläistä elämää täällä näkyy. Tosiaan nyt on viikonloppu, niin tätä onneksi korjataan, tää on Manolo Street ja tää on niin pölyinen ja huono tie ollut. Joo, kumpihan sä väestö? Katotaanpas. Sä pikkusen väestö. Sä pikkusen väestö. Väniväestö onpa kyllä erikoista. Tämmöisellä tiedäkään eilen tulee tämä käydä kiekkosairaus, kun tää on hirveästi pölyessä. Siinä oli tommonen hivuuttautuja, klassinen filippiiniläinen liikennekulttuuri. Tapa on tuo hivuttautuminen. Vähän semmoinen, että mitäs tekis, mihin menis. Enpä tiedä. No niin, siinä oli toinen klassinen tämmöinen liikenne, eli ei ole mihinkään kiire.
Eikä se pääse tuonne nopeammin tuonne risteykseen, niin se ohittelee, että se on vittu ihan vierestä. Pikkusen semmosia ärsyttäviä nuo peliliikkeet. Katsotaan mitä täällä on, jos täällä on jotain mielenkiintoista. Ja outrona terveistä Viiliästä hotellihuoneessa Jingyang Hotellista. Ja haluan kiittää kaikkia tätä uusia seuraajia ja uskollisia kuukausitilaajia. Ja toivottavasti saadaan täyteen 2000 seuraajaa tämän kuukauden aikana. Nyt on 1900 ja hilkun yksi seuraaja vielä tänään lisää, niin 1900. Ja ei muuta. Joten seuraava kertaa, moi!